No sä pelätet. Yes! Lisää sientä, Pekka. No, Nyt kauan sientä. Ei otso repee. Kuvassa näkyvät 5 henkilöä ovat kotibileissä. He bailaavat rajusti, kuten kuvasta näkyy. Tämä henkilö on Nuutti Hölttä. Nuutti Hölttä juo nyt olutta. Nuutti Hölttä juo lisää olutta. Nuutti on vakavasti masentunut, sillä hänen tyttöystävänsä on juuri jättänyt hänet, kuten tästä videomateriaalista näette. Ennen pitkää Nuutti päätyy riehumaan juopuneena julkiselle paikalle. Nuutti häiritsee yleistä rauhaa ja järjestystä, joten lähellä vartioiva järjestyksen valvoja tekee hänet vaarattomaksi. Velvollisuutensa hoidettuaan järjestyksen valvoja avaa vartiopaikan. Nuutti on täysin vaaraton, mutta kuollut. Kotibileet jatkuvat entiseen tapaansa Nuutin kuolemasta huolimatta. Tämä henkilö on Atte. Hän on juuri paljastanut homoseksuaaleille vanhemmilleen olevansa heteroseksuaali. Hänen vanhempansa eivät hyväksyneet poikansa seksuaalista suuntaumusta ja häätivät tämän kotoaan. Atte on kadottanut itseluottamuksensa. Löytääkseen kadotetun itseluottamuksensa, Atte päättää juoda viskiä. Viski on polttavan makuista, se sisältää runsaasti etanolia. Etanoli imeytyy nopeasti Aten verenkiertoon ja sitä kautta koko elimistöön. Atte päätyy hortoilemaan ympäri taloa juopuneena. Atte pääsee hädin tuskin portaat alas, mutta pääsee kumminkin. Alas päästyään hän kuitenkin kompastuu ja lyö päänsä terävään pöydän kulmaan. Atte menehtyy ja pöydän kulma tahrautuu. Kotibileet jatkuvat entiseen tapaansa Aten kuolemasta huolimatta. Tämä on Eero. Hän on hippi, siis yhteiskunnan pohjasakkaa. Kuten muutkin hipit, Eero haaveilee paremmasta maailmasta, jossa ei ole sotia eikä aseita ja kaikki ovat ystäviä keskenään. Lisäksi Eerolla on tapana silloin tällöin laajentaa tajuntaansa. Nyt hän päättää syödä sieniä. Sienet Eero on kasvattanut itse omassa pikkukotipuutarhassaan kannabiskasvien ja tulpaanien vieressä. Sienten sisältämät hallusinogeeniset aineet lamaannuttavat Eeron keskushermoston ja Eero päätyy hortoilemaan katolle voimakkaasti päihtyneenä. Eero kuvittelee olevansa siivekäs hevonen. Hän hyppää alas katolta ja kuolee. Kotibileet jatkuvat entiseen tapaansa Eeron kuolemasta huolimatta. Tämä on Pekka Kelle Kondorikotka. Hän on pitkäaikaistyötön. Koko yhteiskunnan halveksuma, jopa hippi-Eeroakin alhaisempi hylkiö. Nyt Pekka Kelle Kondorikotka päättää käyttää heroiinia suonen sisäisesti. Ruisku on todella iso.
Heroiinin vaikutukset Kellepekan elimistössä ovat huomattavat. Hän kokee todella voimakkaita aistinharhoja. Hän ei tajua mistään mitään. Hyvät naiset ja herrat, kuten kuvasta näitte, Pekka ei voi hyvin. Hyvät naiset ja herrat, saanko esitellä? Tämä henkilö on Otso. Hän on raitis, eikä siis käytä päihteitä. Hän jäi henkiin, vaikka muut kuolivat. Hänellä on kaunis vaimo, herttainen tytär ja hieno työsuhdeauto. Hän asuu hyvämaineisella pientaloalueella Espoossa. Hän on onnellinen mies. Hän on valintansa tehnyt. Hän ei päihteitä käytä. Tee sinäkin valintasi. Haluatko olla onnellinen mies vai haluatko kuolla?